Hei, olen Aila Korhonen Ristijärven terveyspalvelu Risteily Oy:stä. Tarjoamme Ristijärven ja lähikuntien vanhuksille kotihoito- ja hoivapalveluja, tukipalveluja sekä omaishoitajan sijaisuuksia, joihin käy maksuksi myös palvelusetelit. Lisäksi vuokraamme asuntoja Ristijärven keskustasta. Hoivapalvelut käsittävät henkilökohtaisen hoivan ja huolenpidon. Esimerkiksi aamukäynneillä avustamme pukeutumisessa, peseytymisessä, aamupalan laitossa ja lääkkeiden otossa sekä siistimme kodin päiväkuntoon. Iltapäivällä voimme käydä katsomassa, onko vanhus muistanut syödä ja ottaa lääkkeensä. Ja muukin yleinen voinnin seuranta tapahtuu siinä sivussa, koska meiltä käy aina sama hoitaja vanhuksen luona. Toisin kuin kunnallisissa hoidoissa hoitaja voi vaihtua päivittäin ja silloin voinnin seuranta voi olla hankalampaa. Tukipalvelujamme ovat muun muassa siivous, vaatehuolto, asiointi ja ulkoiluapu sekä kodin kunnossapito ja remonttityöt. Viikkosiivous meillä käsittää mattojen ja vuodevaatteiden tuuletuksen, imuroinnin, pölyjen ja lattioiden pyyhkimisen. Vaatehuollossa voimme pestä asiakkaan pyykit kotona tai sitten tuomme ne muualle pestäväksi ja palautamme pestyinä ja viikattuina vaatekaappiin asiakkaalle. Omaishoitajille kuuluu kuukaudessa 3 vapaapäivää ja sijaisen palkkaamiseksi niille päiville he voivat käyttää palveluseteleitä. Ristijärven keskustasta vuokraamme vakituiseen asuinkäyttöön yksiöitä sekä tilapäiseen käyttöön 2 huoneita. Tilapäistä asumista voi tarvita muun muassa henkilö, joka on sairaalasta jo muuten kotikuntoinen, mutta ei esimerkiksi hankalien portaiden tai syrjäisen sijainnin tai kotona on puulämmitys tai muu. Ei voi vielä mennä sinne yksin asumaan, vaan hän voi asua mukavasti meillä palveluiden läheisyydessä ja ei tarvitse jäädä tämän vuoksi sairaalaan enää makailemaan. Tarvittaessa räätälöimme näissä asunnoissa asuville vanhuksille heidän tarvitsemansa hoiva- ja tukipaketit. Kysy lisää puhelimitse tai sähköpostitse. Odotamme yhteydenottoanne ja vastaamme mielellämme.